Tintti, tänään alkoi jäätreenit joukkojen kanssa. Millainen fiilis tuolla jäällä oli? No tänään otettiin tuntumaa vähän niin kuin peruskian kanssa ja sun, mutta ihan hyvä tatsi. Ei se ihan niin huono ollut, mitä olette. Että hyvä jääjien kanssa ja ihan hyvä fiilis. Ihan hyvältähän se näyttikin tuolla. Taitaa olla jalka jo siinä kunnossa, että melkein ainakin pääsee täysin. No melkein pääsee. Vielä toi kontakti. Kontaktit pitää olla, tai niitä pitää välttää, varsinkin tuolla laidan lähettyvillä, että muuten ihan niinku täyspainoisesti saa reenata. Ja niin. Tää on aika pitkä kuntoutusjakso ollut, siinä tuli vielä uusi leikkauskin väliin, kuinka raskas vuosi tää oli tavallaan henkisestikin. No, erittäin raskas, että no ensimmäistä kertaa koko kauden pois ja näin pitkä loukkaantuminen, että kyllä siinä ei se oikein auttanut mikään muu, kun mä olin joka päivä hallilla ja olin silleen äijien kanssa, että silleen pysyin mukana, että mä niinku ihan kokonaan niinku pudonnut kärryiltä tästä hommasta, että se niinku auttoi jaksaa just, että kävin joka päivä hallilla ja tolleen. No, nyt entistä vahvempaa ensi kauteen. Niin millaisia tavoitteita sä oot nyt itsellesi asettanut tähän kesään ja tavallaan tonne harjoituspeleihin, jos sinne asti vielä uskaltaa edes katsoa? No kyllä, toivon mukaan ainakin mitä nyt meidän lääkäri sanoi, niin pitäisi ihan harjoituspeleihin päästä pelaamaan, että kun tullaan juhannuksen jälkeen taas kesäloman jälkeen takaisin, niin pitäisi olla sitten ihan täyspainotteista treenaamista, että sitten pitäisi ihan tosissaan kamppailla pelivaikasta. Onko sitten sellainen fiilis, että on vähän niin kuin uusi alku edessä tavallaan, kun on ollut niin pitkään pois? No, tavallaan joo, tavallaan ei. Et nyt on aika paljon kurottavaa. Että silleen, että nyt pitää tehdä paljon hommia ja ei saata muut kuin tehdä paljon työtä ja pitää saada kirittää tämä viime vuosi, mikä jäi muun osalta pois, niin että olisit saman linjan muiden äijien kanssa ensi kauden. Pari viikkoa tosiaan olette jo joukkueen kanssa treenannut. Kerro vähän, mitä tuossa 2 viikkoa tehtiin. No meillä ekat 2 viikkoa ei oltu jäällä. Meillä oli pelkkää punttia ja aerobista tollaista, vähän lenkkiä. Taitiin kroppa käyntiin. Että tosiaan tää oli nyt eka jää äijien kanssa ja nyt täällä jäälläkin otettiin rauhallisesti. Että nämä ekat viikot olisivat vähän niinku rauhallisesti ja pistetään koneet käyntiin, ettei vaan niinku loukkaannuta ja rasiteta itseään liikaa. Hyvä, kiitti Tintti. Kiitos.